on Pelikanssin omia kasvattajia, vaikka viimeiset junnuvuodet pelasikin HPK-junnussa, jossa voitti myöskin mestaruuden viime kaudella Pelitoissa Mestistä. Kemiläisen laukaus, irtokiekko on Tuppurainen ja sieltä pomppii kiekko ja pomppiiko maaliin. Tuomaristo kokoontuu. Tässä tämä tilanne, josta Tuppuraisen kääntö tulee ja Pietilän luistimesta ylärimaan se näyttäisi osuvan. Mutta totta kai tässä mennään varmistamaan myöskin puhelimeen. Nyt tulee tuomio Tuomas Pöyöseltä. Ei maalia. Typin alivoimaprosentti lähentelee kotipelien osalta 95. Lahti kaatuu aloituksen jälkeen ja Laurila ampuu ja oi, kiekko menee Kaaliperhosena sisään. Siinä todellinen ropelikiekko yllättää Sami Rajaniemen ja 5 sekuntia ehtii Salonen istua jäähypenkillä, kun tämän aloitusvoiton jälkeen lukemat muuttuvat nollaan yhteen. Ja kyllä tämäkin tarkistetaan vielä videolta. Toinen videotarkistus tulee heti tähän alkuun. Aloitusvoiton jälkeen ja ainakin tuosta kuvakulmasta näytti, että Laurilan laukaus olisi mennyt aivan kulmaa kohti, mutta kyllä se jostain kummasta kuitenkin leijaa sisään. No niin, Tuomas Pöyhönen. Seuraava näyttö, videotarkistus ja maalihan se on. Kyllä, Pelikan siirtyy ylivoima osumalla johtoon. Maalintekoaika 8.24. Luomaa, Mikko Luomaa vastasi Jypin johtomaalista viime lauantain kappaleessa. Ja sieltä kiekko lipuu lopulta sisään. Aleksi Salonen ampuu ja maalin edustalta ohjaus tulee. Onko se sitten herra Erik Terrin vai Tuomas Piirman, joka kiekon ohjaa sisään sekä Terrinillä että Piirmanilla. Siis täsmälleen sama maalimäärä ennen tämän päivän kamppailua. 117 maalia SM-liigassa ja todennäköisesti jommalle kummalle merkataan. Katselee tällä kertaa syötön mahdollisuutta ja pistääkin loistavan passin Tyrväiselle, mutta Sami Rajaniemen länget pysyvät kiinni. Tuhkanen. Saarenheimolle yrittää syöttyä, Poukkula lukee tämän. Kalteva ampuu taustalta, Juvonen torjuu. Laurila avaa pitkällä, Tyrväinen jälleen. Nyt on Kemiläinen pahasti myöhässä. Sami Rajaniemi jatkaa hyviä otteita edelleenkin Jypin maalin suulla. Luomaa. 4 tehopistettä jo Luomalla tähän alkukauteen. Niku hakee poikittain syöttöä ja se tulee lopulta Juuso Ikoselle ja pois vielä häärää maalin edustalla. Niku kyllä selvästi poikittain syöttöä suunnitteli Boysille, mutta jostain se pomppii Juuso Ikosen lapaan ja ihan hyvästä sektorista Ikonen pääsee maalintekoa koittamaan. Haastaa loppuun saakka Salonen. Löytää Ikosen vasemmalta kaistalta. Nyt olisi Salonen aivan vapaana. Saa ottaa tyhjät pois ja laukaus lähtee. Juvonen torjuu. Ai että kun nähdään hienoa maalivahtipeliä kerrassaan täällä Jyväskylässä. Ja Perinin ketju tulee kokonaisuudessaan jäälle. Tyrväisellä kaista on hieman auki. Paakkolan vaara aivan yksin maalin edessä. Molemmat jyppelaajat katsoivat ainoastaan kiekollista ja Paakkolan vaara pääsi menemään kenenkään estelemättä maalin eteen. Ja Tomas Kudelka taklaa 100-kiloisen Piilmannin jäänpintaan. Pietilä hyvin ottaa luistimella kiekon matkaan. Ampuu! Ja siinä on paikka Vili Sopasella, mutta Rajaniemi pitää Jyppiä pystyssä. Tyrväinen. Nyt on Pietilän paikkaan ja aukaus ja johan se menee maaliin. Juha-Pekka Pietilä samaan aikaan, kun JYP-rangaistus umpeutuu, vie Pelikanssin todellakin ansaittuun johtoon. Pelikanss on vienyt toisessa erässä JYPiä mielin määrin, mutta erään toisella peliminuutilla, toiseksi viimeisellä peliminuutilla vasta Pelikanss onnistuu maalin teossa. Kiekko päätyy, Tuppurainen polkee perään, nyt on Laurila pahasti myöhässä ja Pelikanss-pelaajat törmäävät keskenään ja siinä JYP pääsee namuttelemaan pakkipari, Laurila Manelius kaatuvat keskenään. Kolmatta erää pelattu ainoastaan 1:05, kun JYP pääsee tuulettamaan Erik Perrinin tämän päivän toista osumaa. Jani Tuppurainen petaa hyvän paikan, mutta tätä kyllä edes auttaa. Pelikanss-pelaajien aika lailla kohtalokas ja kovankin tuntuinen kolari. Kubacek, Perrin, Piilman, Tuppurainen, Kalteva jäälle. Kalteva. Perrin. Kubacek murtautuu maalin edustalle. Tuppurainen. Perrin. Kalteva. Tuppurainen. Ja kiekko tulee onnekkaasti Piilmanille, joka kääntää suoraan, mutta
Juvonen kestää, peli kanssa maalilla. Reinen huomaa, vaihtaa puolta Kemiläisen kanssa viivalla. Boys. Boys ohjuri ja Hännikäinen siirtää Jypin johtoon ylivoimalla. Ensimmäinen ylivoimatilanne koko ottelussa kotijoukkueelle, kun kolmatta erää on pelattu 5 minuuttia. Ja heti tuottaa tulosta. Itse asiassa peli kanssa pääsee samalla sekunnilla täysilukuiseksi. Markus Ahdasta tulee Saarenheimolle. Manelius. Laurila. Taisin Maneliukselle. Jonka syöttö löytää Alanteen. Ja siinä on Saarenheimon syöttö. Paikka Smoltenmanilla. Puoli tyhjä rysää. Ei kuitenkaan maalia. Perriinin ketju on jälleen aloittamaan ylivoimaa. Äsken reilun minuutin aikana YV:llä Perriinin YV-ketju rakensi muutamat hyvät tekopaikat ja aloitusvoitto tulee Perriinille. Kalteva ampuu maalin! Perriinille 3. tehopiste tänään ja siinä ei nyt ylivoimalla kauan nokka tuhise Jypillä. Jyp on tehnyt 3. erän ensimmäiseen 10 peräti 3 maalia ja lukemat ovat jo 4-2. Ainoastaan 6 sekuntia viihtyy Kudelka jäähypenkillä, kun Mikko Kalteva aukaisee tämän kauden maalihana Perriinin aloitusvoiton seurauksena. Siinä vielä Savonen roikottaa vain kiekkoa eteenpäin ja sieltä Hubacek ja Boys tulevat kiekkoon. Oi, mikä paikka on! Ikosella on huikea venytys puolestaan Juvoselta. Jyp nappaa 4. peräkkäisen kotivoittonsa. Loppulukemat ovat 4-2. Peli kanssa pelasi aivan häikäisevän hyvän toisen erän, mutta onnistui tekemään ainoastaan 1 maalin. Pääsi kuitenkin lähtemään johtoasemassa päätöserään, mutta Jyp teki ensimmäiseen 10 minuuttiin 3. erässä 3 maalia ja kuittaa sitä kautta.